Frank de Boer oli sanonut, että Jose Mourinho on väärä valmentaja Marcus Rashfordille. Mourinhon mukaan hän on varsin pätevä vaihtoehto verrattuna de Boeriin itseensä, sekä Mikulin PSG että Pasin Manu suosikit putosivat neljännesvälierävaiheessa ulos mestarien liigasta. Pallopoika tarvitsi tapahtuman jälkeen lääkintähenkilökunnan apua. Lukakun maalin jälkeen Manulta vaadittiin vielä kahta osumaa jatkopaikkaan. Sevilla meni pikatahtia johtoon Ben Yedderin kahdella maalilla. Manulta vaadittiin osumien jälkeen kolme maalia jatkopaikkaan. Sevilla otti ohjat käsiinsä toisella puoliajalla.